Hyvää tiistain alkuiltaa tältä Vermon Kavio-uralta. Huomenna jälleen ravipäivä ja on päätetty taas siirtää pikkasen eteenpäin aloitusta, eli kello 19 alkavat ravit keskiviikkona. Juha Keskimo on taustuttaa taas vähän siirtoa. No joo, tässä niin kuin varmaan näkyy videollekin, että nyt tämä etusuora on tosi märkä vielä, että ja kuivuu tosi nopeasti nyt, mutta tämä se on niin kuin se tasapuolinen olosuhde sitten kaikille taattuna, että kello 19 mennään jo hyvissä olosuhteissa. Toki ehkä raskas näin sulamisen jälkeen muuten tulee rataa olemaan, mutta että silloin taataan se kaikille se turvallinen alusta, minkä päällä juossa, ja huomenna sitten kengättä lasketaan niin maan perusteellisesti. Niin juurikin. Niin. Niin kengättömyydestä voi olla jopa etua huomioon. Joo, kyllä nyt on just ne kelit, että kun se on raskas, vasta sulannut tuo pohjat, vaikka se kuivuukin illan myötä, niin kuin lauantainakin se jää pohjaltaan, jäi raskaaksi. Että kun se on aika märkä tuo pohja, niin se ei koko kuivu muuta kuin pinnasta vaan. Niin siitä kengättömyydestä on todella iso hyöty. Tuommoiset vanhat hevoset, ne on mennyt nyt pitkillä hokeilla ja kaiken maailman suojat härpäkkeet päällä, kun niiltä kaikki ne poltetaan pois. Ja suunta eteenpäin, niin nehän menee niin kuin syömään käskistä. Mitä luulet, kuinka paljon eroa olosuhteissa, jos huomenna kilpailee lähdössä 1 tai lähdössä 9? No lähdössä 9 on varmaan aika liiki lentokeliä sitten jo. Niin se lauantainakin meni, että se jäi vaan pohjalta, että se pakastui niin nopeasti, että se pohja jäi aika pehmeäksi siitä, mutta turvallinen ja tasainenhan se oli juossa, mutta vähän raskas se oli, että nyt uskoisin, että tuo on niin kuin pohjaltaan jo paljon valmiimpi. Lähemmäs kesää mennään koko ajan, mutta yöpakkaset tekee sen ongelman, että hyvin lyhyet on nämä askeleet ja välillä mennään aika pitkillä askelilla taaksepäin. Niin. Havainnollista vähän rataa, minkälaista se no, on. Tässä on nyt kammalla veetty tätä niin rataa, että siellä on, siinä on niin kuin tuo kammalla irrotettu pinta, sitten siellä on ihan tiivis pohja tuolla alla. Joo. Alla, mutta nyt se näyttääkin pahemmalta vielä, että eihän tätä nyt jos ravit olisi, niin ne olisi tällä lailla myllättynyt, mutta että nyt me on jo sitä valmistellut sillä, että pääsee tässä pyörittelemään sen kuivaksi. Aurinko laskee ja päästään huomennakin katsomaan tuota hienoa auringonlaskua, kuten lauantaina. Näinpä. Työn iloa, Juha. Kiitos.